Minä jo 2 päivää sitten tein lupauksen, että loppuloman aikana en liiku ollenkaan. Mutta kun on pakko. Mä en ole koskaan aikaisemmin ollut täällä. Tällaisessa maastossa. Mä ajattelin, että se jää varmasti kaivelemaan. Se jää todella paljon kaivelemaan, jos minä en mene sinne Luostärille, mistä mä oon puhunut teille alkuviikosta. Vaikka jalat on rakoilla, niin on pakko mennä. Sellaisen myönnytyksen mä oon tehnyt, että mä kuljen maantietä pitkin. Ja se pitäisi olla ainakin toivottavasti hiukan helpompi. Tää auringon polte on kyllä todella polttava, mutta se olisi vielä paljon pahempi vuoren rinteessä. Ja minne minä oon menossa? No niin, nyt ollaan Zampikan vuorella yli puolen välin. Itse asiassa en tiedä kuinka lähellä huippu on, ei sitä täältä alhaalta päin näy. Näennäisen huipun jälkeen voi olla aina lisähuippuja, sen jälkeen aina lisähuippu. Mut luulisin, että ainakin puolessa välissä ollaan reilusti. Mä itse asiassa mietin sellaista, että mua aina ihmetyttänyt nämä niin sanotut pyhiinvaellusmatkat. Kun Suomessakin tekee matkoja jonnekin, niin kuin mä teen muun muassa tämän kanavan välityksellä, niin sellainen pyhän kokemus jää melko vajavaiseksi monesti. Mä vaan menen katsomaan jotain Turun tuomiokirkkoa, joo on hieno. Vedän jonkun risoton lähiravintolassa ja lähden sitten ilmastoidulla autolla pois. Mutta tällä mä oon oppinut, että kun tänne tulee ja varsinkin keskipäivällä matkustaa vuorille, niin se on niin tuskaista. Siinä 700 metrin kohdalla keho antaa signaali, että kuule sä kuolet kohta. Se ei tietenkään ole mikään aito signaali, se on vaan sellainen, mikä pohjoismaalaiset saa, jotka ei ole tottunut helteeseen. Mutta siitä selkeästi huomataan, että tällainen Kreikassa tällainen pyhiinvaeltajan polku on erittäin raskas. Siinä tulee kuoleman pelko, siinä tulee hikeä, siinä hengästyy ja ihmettelee, että pärjäänkö hän pyörtymättä. Niin nimenomaan tämä niin sanottu kilvoittelu on oleellinen osa. Mä uskon, että mä pääsen samaan tunnelmaan, mitä tuhannet ja taas tuhannet pyhiinvaeltajat on mua ennen kokeneet. Se ei ole sitä, että mennään viihtyisellä ilmastoidulla autolla johonkin ja katellaan paikkoja, vaan se on juuri sitä, että jalan mennään ja esimerkiksi näin pääsiäisen aikaan muistellaan Kristuksen kärsimyksiä ja niin edelleen. Jännä juttu, mutta mitä mä puhun uskonnollisia. Mä nyt en hirveän usein teen niin, mutta jotenkin tää Kreikan ilmapiiri varmaan vaikuttaa tähän. Mut joo, tällaisia ajatuksia tällä kertaa. Ja täällä sitä kuule ollaan. Ylhäällä takanani on Zampikan luostari, missä en sisällä viitsi kuvata. Jostain syystä se on kiusallista kuvata toisten ihmisten pyhissä paikoissa, vaikka se olisi sallittuakin. Mutta kuvaan nyt alla olevia pikkuukkoja Zampika Beachillä. Näettekö noi meressä olevat mustat pisteet? Puhuin siitä, että kannattaa lähteä matkalle nyt. Ja se pitää ihan paikkansa. Jos mä olisin vielä 10 vuotta odottanut, että mä olisin 50, mä en enää olisi pystynyt nousemaan tälle vuorelle. Nytkin oli aika lailla äärirajoilla kyllä. Enemmän se tosin kuumuudesta johtuu kuin vuoren korkeudesta, mutta on todella suuri voimanponnistus. Kyllä on jotkut paikalliset mummot vaan hölkkäilee iloisesti portaita edes takaisin. Kai se on joku tottumiskysymys sitten niille. Mutta tältä erää jumpat on nyt jumpattu. Minä lähden takaisin hotellille. Toivottavasti en pyörry matkalla.